Terve, terve, seuraamaan Korin uutta videota ja mennään heti sitten asiaan, eli pitemmittä puhetta, videon aiheena on PvP. Sitähän jotkut ovat toivoneet ja monetkin ovat toivoneet, että tekisit PvP-videota ja nyt sitten teen sellaisen. Siihen en ota kantaa sitten voitanko vai häviänkö tappelut, sillä ei ole mitään merkitystä. Eikä silläkään ole merkitystä mikä klassivastustajalla on tai minkä levelin se on. Ensinnäkin aloitetaan tietysti vetämällä tästä vivusta. Eikä siitä tullut tälläkään kertaa yhtään mitään. Ja tärkeää PvP-pelaajalle, ketä käy PvP:ssä, niin yksi sellainen asia, minkä hänen pitäisi aina muistaa laittaa päällensä, on siis PvP-medal. Niitä saa PvP-paikasta. Tätä tosin ei saa. Tämän limited rare rarity, ja tämän sai silloin, kun oli se joku, en minä muista, pari vuotta sitten tai tällä aikaa, niin sai tämän. Eli tämä on tähän mennessä, en tiedä onko pelin paras medalli vai pelin yksi parhaimmista. Tästä sai sitten healthia, en ole ihan varma, onko se nyt 1000 vai 1150. Tai mielestäni se on 1000. Tässä lukeekin. Mitä siinä lukee? Player vs Player Battlegrounds in honor of the 2012 Summer Lore Olympics. Tai Lore. Joo. Eli tärkeäseen PvP-pelaajan ominaisuuteen kuuluu tämä, että muistaa aina laittaa tällaisen päällensä. Se ei ole mitenkään säälittävää käyttää tällaista, koska tähän peliin on sellaista kehitelty ja sitä varten on tähän peliin laitettu, että niitä kuuluu käyttää. Ja minä käytän siis. Ottakaa minusta mallia siis. No niin, milläs klassilla aloitan ensimmäisenä? Aloitan Mindbreakerilla. Sillä vähän hakkasin pelaajia jo. Ja Dark Blood Storm Kingilläkin hakkasin. Täältä siis saa neklaseja membereille nämä. Kannattaa ostaa tämä. Ei ole kauhean kallis. Ja siis jos olet memberi, niin kannattaa tämä ostaa. Näissä taisi olla joku level-vaatimukset, en ole ihan varma. Ja tuossa näkyykin 4 level-vaatimus. Vähintään. Ja sitten tämä on ilmaispelaajille. Ostakaa ihmeessä. Joo, tosiaankin. Liitytään sitten PvP:hen ja katsotaan miten käy. Laitetaan asetuksia, grafiikoita vähän. Jaa. Noin. No, visuaalit mediumille. Noin. Jos sieltä joku matsi tulisi. Kyllä tässä äsken tuli matseja ihan. Odottaa vain. No niin. Ensimmäinen. Ja vastustaja on sama. Tämä tappelin tai kaksi kertaa vastaan jo aiemmin. VM Evoi 123. Oracle oli ihan helppo. En tiedä onko nyt. Käytin silloin Dark Blood Storm Kingia, enkä tätä. Ai. Toivottavasti en häviä sentä. Ei pitäis hävitä. Pienempi, levelisempi. Ai hemmetti, sillä muuten healtti aika paljon. Minkä takia tää... No joo. Oli miten oli. Se kuoli. Ja kumarretaan tappelun lopuksi tietysti. Se oli siinä. Ensimmäinen. Sitten seuraavaan. PvP. No niin. Valitan, jos vastustajat eivät ole kauhean hyviä, koska ota randomisti. Yleensä jos ei ota randomisti, niin siinä voi käydä sellainen huono mäihä, että jos sä lähetät sen inviten, niin se kyseinen vihollinen vaihtaa sen klassin sitten johonkin semmoiseen, mikä on sun klassias vastaan tehokkaampi ja voimakkaampi, niin peli on menetetty siinä vaiheessa jo. Ja nyt vastustajani on Skrillex Bangangar, ja mä hävisin tälle kerran jo. Sillä ei tosin ollut Doom Omegaa, mutta nyt sillä on. Todennäköisesti hävien tämän. Todennäköisesti. Aha, eikö voitin yhdellä. Ja muistakaa sitten, jos teillä on Caster Classi, niin juoskaa mahdollisimman paljon, koska se on sen vähän niinku suoja. Caster Classit on muuten aika heikkoja mielestäni. Ja
se ei ole minun mielestäni väärin vasta, koska niin tekevät monet. Jos joku sanoo sinua noobiksi, niin sen takia kun juokset, niin sanot vaan, että no, kaikkihan on joskus noobia ollut. No, huono vastaus tai tyhmä vastaus, mutta tyhmään valitukseen tyhmä vastaus. Juokseminen on sallittu. Koska se joillakin on semmoinen tehokas kässi, että tappaa heti niin kuin toi Doom Omega. Vastustan Daniela Bloods Warriorilla. Saa nähdä miten käy, hän on 54 levelinen. Saa nähdä. Aha. Hän on hävinnyt tämän. Noin. Se, että käyttääkö, se, että PvP:ssä käyttää potioneja, niin itse minulla on ihan sama käyttääkö potioneja, mutta turha niitä goldeja nyt potioneihin pistää, tai voi niitä pistää, mutta ei niitä kannata käyttää PvP:ssä. Ja sitten käytetään Dark Blood Storm Kingia nyt, kun tuota katsottiin jo. Ja näette sitten millainen sekin on, sillä pelasin jo. Ihan hyvä todennäköisesti. Tai olikin. Vastustan D, Zeta, Soul, Mage, Pyromancer, 58, vastus voi olla paha, ja paitsi jos nytten stunnaan heti ensimmäisellä sen. Joo, kyllä stunnas. Ja ei kuollut kyllä. Ai ai, saattaa käydä aika pahasti nyt mulle. Ai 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 ai. Tuli mirror damage aika paljon. Huono tuuri kävi. No ei se mitään. Otan uusi matsi. Ei ollut liian nopea. Katsotaan miten käy seuraavassa. Pyromancer on tosiaan aika pahoja. Tai siis sanotaan näin, että itse mielestäni paras vastustaja Pyromanceria vastaa Mindbreaker tähän mennessä, mitä olen itse, miten olen itse sen kokenut. Olen ainakin voittanut aika useasti Mindbreakerilla Pyromancerin. Siinä täytyy olla sen tietty strategia vaan aina. Miten se tekee. Sitten Daniela Plots taas Warriorinsa kanssa. Ei mitään uutta. Katsotaan miten Danielille käy tällä kertaa. Jos hän nyt saapuu paikalle edes. Jaha, hän stunnasi minut. Fiksusti tehty, mutta se ei nyt auta mitään, sillä sinä olet kuollut. Jos tää stunni vaan lähtis. Ei taida lähteä stunni tämän rundin aikana. Ei muuta. Joo, anteeksi. Mun mukaan meikäläinen hakkas väärää nappulaa koko ajan. Sen takia se ei hyökännyt. Hakkasin kutosta, vaikka piti hakata vitosta. Joo. Se oli sitten taas yksi häviä lisää. Oma moka. No tota ei tavallaan laskettu, koska se oli mun... No, tietysti mä hävisin sen... Tavallaan mä hävisin sen, mutta tavallaan reilusti, koska mä hakkasin väärää nappula. Mä epähuomiossa hakkasin väärää nappula, vaikka piti hakata vitosta kutosen sijaan. Se saattoi selittää, että on nuo yhteen massignitut tässä slot. Tietysti se stunnas mut siinä, mutta mä oisin voinut vaikka niinku ehtii sitä ehkä lyömäänkin tossa välissä, mut... Minkäs teet nyt niinku mukaisin? No niin, katsotaan, jos tulis joku hieno vastustaja nyt. Katsotaan. Jos tulee nyt ollenkaan vastustaja. Mulla on käynyt sillä lailla pari kertaa, ettei tullut vastustaja ollenkaan. Tää on sit varmaan kolmas kerta. James 345 Oracle. Tästä saattaa olla vastustajaa. Vastusta. No. Mä vihaan noita dotkeja. Miksi mulla ei ole tommoista isoa dotkeja? No se pitää, mä voitin silti. Minkäs levelin se oli? 50. Siitä sitten. Siinä mitä? Sitten mennään uusiin tämmösiin klasseihin. Mä en oo käyttänyt vielä kertaakaan nyt. Mulla ei nyt oo sitä täällä. Täytyy ottaa se valitettavasti käyttöön. En muista, että mä oon laittanut sen pois. Eli
Elemental Draco Manageri. Ottanut sen pois. Vaihdan sen Chronokorruptoriin. Niin. Sitten mennään PvP:hen taas. Petit piiloon. Katsotaan miten tämän kanssa käy, eli aloitetaan sitten ensimmäisenä tällä, sitten mennään vaikka ei, vaan aloitetaan tällä. Sitten mennään tähän. Ja sitten miten näitä, niin katsotaan miten käy. Nytten. Tulisi vastustaja vaan heti, niin olisi mahtavaa. James Oracle taas. Tästä voi tulla ehkä vähän vastusta, koska... Siis voi tulla huono, koska tota... Joo, mä ajattelinkin. Ei oikein osu. Aika kovaa se kyllä iskee kieltämättä. Oi, oi. Se dotkee kovasti ainakin. Sillä kävi hyvä tuuri. Jaha, Skales feilas taas. Jaa. Se oli semmonen sit se matsi. Skales feilas äsken sit. Te ette välttämättä äsken huomannut sitä, mutta Skales feilas äsken. Se ratkaisi aika paljonkin. Mä painoin Skalesia, mutta eipä näyttänyt toimiva. Kyllä sen pitäisi toimia, mutta eipä nyt toiminut sitten. Kuitenkaan. Koska se bukas. Joo. Uusi matsi vaan. Jos nyt tulis vaan. Jaa, se feilas. No ei oteta sillä, se otetaan Chuninilla mieluummin. No niin, avaa nyt se. Otetaan Chunin tällä kertaa. Chunin on ihan ok. Mikäs tähän kuuluu? Tähän kuuluu, voi jumala. Kamerassa on. Missä se on? Tossa. No en ota sitä, perhana. Tuli häiritsemään toi nyt. Kokeillaan sit Juninilla, kun toi Elemental Draco Manageri nyt meni vähän päin sitä, koska ei ollut tota... Koska toi feilas toi Skales, niin mä en jaksa tommosella klassilla sit yhtään niinku pelata. Ja muutenkin... No niin, vihdoinkin mä pääsin samaan tyyppiin vastaan, että mä saan nähdä, että kuinka hyvä tää on. No tällä ei oo healingia tälläkään, mutta... Ei voi mitään. Tän on täällä se joku ihme dotti, mut... Jaha! Joo, ei tota... Joo, tästä ei tuu kyllä yhtään mitään tällä Juninilla, katsotaan vastaan, et... En sit tiiä mitään pitäis tähän oikein sanoa. Voi voi. Tää on kauheen kestävää porukkaa kyllä. Hakkasin muuten, mä otin väärän, aloitin väärällä iskulla muutenkin äsken. Se nyt ei vaikuta siihen kauheasti. No, ei se mitään, sitten tää video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Morjes. Joo, ei mennä enää.